vaan kaikki fokus AC. Paska siihen. Nyt tulee sinne fokus AC. Plakua. Siihen sulla. Ja puolustetaan me muut näitä AC:ta täältä. Täkäkkää kaikki, täkäkkää. Sitä loottipäkin määrää. Ai lue! Ai Jeesus. Ei nää tappaa mun aaseen. Pääsit. Mitä pääsee muutama tänne sisään? Joo, ne kiljaraa noin aseet. Sitten vaan vastapäivään kierretään tää Lordihuonetta. Aina kun näette downi, jos on oma, on ressakkaa ylös. Ai vittu, kohtaa damagea. Ja se on vieressä mistä on. Jaa, sitten myötäpäivään vaan. Vittu, pakko en Sun polveraa. nättiä. Eikä. Vähän metti kun ei oot missään. Tulee lisää asioita. Kai joku nauhoitti. Mutta pistää lisää aseita pystyyn. Oliko se Eliaa täällä? Ai Burtsi nauhoitti. Ulkona vähemmästä on pois. Loistavaa. Ei vittu. Tää on niin komento. Mä vaan seisoin tossa Mä tulin OBN:ssä. vissiin ihan sopivasti. Niin, liitsaamaan kuten sanot. Mä tulin liitsamaan, kun tulin just Ne tähän näin. rivoksee täällä. Spämmii vaan luuttinappulaa tossa noin. Eikä. Ei silloin tulla oikein. Aika mahtavaa. Laama. Pidetäänkö portti auki, ne valuu tänne koko ajan? Vittu, se hyppäs alas. Pelejä Oli näkyy kova ja- aasetta tuolla sisällä. Nyt varmata. No, Tulee tosiaan. Sinäkin kuule pitkä. No mikä? Ei tommosia saa ottaa täällä. Mitähän se SFR nyt oikein tekee, kun täällä oli koko PP-servo? Pänissiä. Ei. Mä tiedän, on ne saanut. Ei. Et oo se nyt pänissä nyt please. Älä kuopas. Ei tuu vielä. Vettä ovella. Ne rakensi omaa talaa. Pelitrikku jäi täytyy muuta Iso. tässä. Niitä ressakkaa omaa. Toinen iso vaikka riperää. Aika pitkälle ne ampuu noilla aseilla. Näyttäkää sit kun ne... Tulee. Nelonen. AC4. Ja menkää ulos. Plakua. Oikealle. Ja stompakkaa aina kun mahdollista. Laama. Pinstrel. Ei. En voi kyllä pupuja käyttää, kun on laama. Niin, onko sillä jotain? Varmuuden vois paukutan tähän näin, kun tohon meni äsken joku. Kuole. Kuka sinne tippuu? Saat täkättyä itses niin. Ei. Tuo. Ja Lines of Warningia siihen alas. Sanctuary. Ja tässä pysykää. Nyt tulee kaikki. Vitusti down there. Pysykää. Ja sitten alas. Meni tonne supli kapotin alle. Pihun bannerit tässä. Ja Iso siellä alhaalla. tulee ylös. Menkää Lordille asti. Vittu, nyt mä kyllä downasin. Banneri siihen tasan ei tullut. Tuo portaat se päähän aset. Plakua. Juu, portat Tulisi ulos saa. Kää vitun permastuneita se. Totikin Jaha. portas. Jos on mahdollista, niin tulkaa tänne Defend tai yhtä. Joku varma Aaseita. hakkaa tossa, mut ei saa mitään Ne kaikki aikaa. kuolee. Eikä kuolee. Mulla tuo kurppa pukkasas. Nais lähti. Se sai sen aaseen alas. No näin.
Ja stompa aina kun mahdollista. Mille se näköjään meni? Pressia suplihutilla. Please. Pasi ohi. Välillä. No, pietti tikkiä. Jep.